tällä Suomen paras liuku. Ja kolmas erä. Jokerit vastaan karhukissat. Kamera tänne. Missä on vähiten tummaa. Yeah.
tässä 44 täytyy siellä tämä jokeri 6 maalintekijä numero 18 Jere Henriksson syöttäjä 23 Hans Yliä. Comienzo Bias. Tadenba. Rankkari. Ah, Prado Bias. Ajassa 46.5. Vahvuudessa 20. Ja Julius Myrän puolustusyy poikintaan Thank you.
jokeri. Minä vastaan yksi keli, johon sanon 10 minuutin käytössä. Ajassa 52-59, johtajassa 7. maali, Antti Kerro 20, Tomas Totro, syöttäjä 23, Hannes Julianen 18, Jere Mies.